Rilmasinerin koneryhmästä. Jallu, terve. Nyt ollaankin täällä Lempäälän toimipisteen vaihtokonerivistössä välissä pyörimässä. Ja saatiin tänne eilen hienoa täydennystä, niin täytyyhän siitä pikku pätkä tulla tekemään. Eli täällä olisi nyt vaihtokonerivistössä Duusan DX170V-5, eli vajaa 18 tonnia painava pyöräalustainen kaivinkone, vuosimallia 2016. Käyttötunteja oli alle 2000, siellä taisi olla 1997 tuntia tarkalleen. Tämähän on luotettavalla Duusanin DL06 moottorilla varustettu laite. Ja puomin päässä täällä oli S70 hydraulinen liitin ja Enkkonin EC226, kun se oli, jep, EC226 pihrillinen tiltti. Puskulevy, lokasuojat löytyy. Katsotaan tätä oikean puolen kylkeä pikkusen. Siistiltähän se näyttää. Takatassut ja kamera oli näköjään tuolla. Ja vasen kylki sitten vielä. Siellä on majakkaa katolla ja työvaloja ynnä muuta. Kurkataas hyttiinkin, miltä tää siellä sisältä näyttää. Täällähän on muovit penkeissä ja tosi siisti kuntone. Jaha, siellä on avaimet. Kokeillaan, tapahtuuko mitä. Joo, sehän hörähti siitä heti. Jaha, siellä lähti iskelmäkin pyörii heti. Kamerakin toimii, ok. Siinä on vepasto, viikkokello ja vasemman käden hallintalaitteet, mutta Poperakin siellä rupes rokkaa. Mutta tässä olisi hienokuntoinen laite suoraan työmaalle. Ei siihen tarvi muuta kuin heittää kauha puomin päähän kiinni, niin se on siinä. Pyyntihinta on 139 000 € plus alvi. Nyt kannattaa ehdottomasti ottaa yhteyttä meidän koneen myyntiin ja pyytää tarjous tästä laitteesta ja samalla kurkata muitakin vaihtoehtoja osoitteesta www.reelmasinery.fi. Lämpimästi tervetuloa täyden palvelun koneryhmään.